Nihilistin seikkailusta päivää ja toimittajana Stella Helne. Tänään ollaan synkän asian äärellä, kun me puhutaan itsemurhasta ja kaikkeen siihen liittyvästä. Tämä kevät on Suomessa itsemurhien riskiaikaa, siksi tästä asiasta puhutaan niin kuin just nyt. Ja vieraana mulla täällä on kriisityöntekijä Ulla Hohkuri Turun kriisikeskuksesta. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Kiitos, kun tulit Nihilistin seikkailuun puhumaan tämmöistä aiheesta, joka nyt ilmeisesti on aika niin kuin akuutti tällä hetkellä. No kevät on kyllä valitettavasti itsemurhaa miettivien semmoista niin kuin uhka-aikaa. Et silloin monilla saattaa herätä se, jotka on jo aikaisemminkin sitä miettinyt, niin silloin ehkä sitä tilastot näyttää niin, että silloin toteutetaan eniten itsemurhia. Eli sä olet niin kriisityöntekijä. Ja mistä tällaisessa kriisityössä on kyse? Mitä tämä on? No, me Turun kriisikeskuksessa tehdään todellakin kriisityötä ja sen tarkoituksen on auttaa ihmisiä, joita on kohdannut elämässä joku kriisi. Ja kriisihän tarkoittaa sellaista tilannetta, josta ei omin voimin ja läheisten voimin välttämättä pääse eteenpäin ja kaivata jotakin ulkopuolista apua, tukea, kuulijaa, keskustelijaa. Ja kriisityössä on ihan yksinkertaisesti kysymys sellaisesta, että keskustellen, puhuen ihmisen kanssa, niin pyritään tukemaan ihmisen omia voimavaroja ja toki myös ohjaamaan sitten muiden palvelujen piiriin, jos ei tämmöinen pelkkä keskusteluapu riitä. Kuinka monta vuotta sä oot Ulla Hohkuri tehnyt kriisityötä? No nyt just maaliskuussa tulee 16 vuotta siitä, kun mä olen tullut Turun kriisikeskukseen töihin. Tehnyt vähän erilaisia tehtäviä siellä kyllä aikaisemmin, mutta nyt sitten tätä kriisityötä viimeiset 8 vuotta kriisityöntekijänä Feeniks-työssä, joka on läheisen menettäneiden tueksi suunnattu työ. Aikamoinen kokemus sulla on sitten, oot nähnyt kaikenlaisia tapauksia. No joo, kyllä. Kyllä niitä päivittäin tulee monenlaisia asiakkaita, mutta mielenkiintoista ja haasteellista toki ja kuormittavaa työtä, mutta tosi mielenkiintoista ja parasta siinä on se, kun voi nähdä, kun asiakas rupeaa voimaan paremmin. Eli teillä on niin kuin matalan kynnyksen palvelua. Miten tämä käytännössä tapahtuu? Nyt ajatellaan, että kuulijoissa on myös semmoisia henkilöitä, jotka ehkä haluaa hakeutua niin kuin tällaisen kriisiapuun. No, meillä on ajanvaraus puhelimitse. Eli et ei ihan kannata tulla ovesta sisään istumaan siihen, että et sille ei ihan aikaa saa. Ja tämä kevätaika on kriisityöntekijällekin sillä tavalla kiireellistä aikaa, että et jonkun verran jonoakin on tällä hetkellä. Mutta voi soittaa meidän ajanvarausnumeroon ja siellä vastaa henkilö meillä on palvelu on maksutonta turkulaisille ja lähikunnista tuleville ihmisille. Ja todellakin, niin kuin sanoit, niin matalan kynnyksen paikka. Sitten kun ihminen saa meiltä ajan, niin hän tulee meille tunnin keskusteluun ja sitten kartoitetaan ihmisen elämäntilannetta, mistä on kysymys, minkälainen kriisi on kyseessä ja lähtökohtaisesti 1-5 kertaa on mahdollista käydä, mutta sitten sen viidennen kerran jälkeen vielä katsotaan, että et meillä on hyvin joustavasti voidaan toimia, kun ollaan järjestötoimija, niin mahdollisesti pidempääkin. Ja kyllä näissä kuolemanmenetystapauksissa ja monissa muissakin tapauksissa niin asiakkuus jatkuu pidempäänkin, paljonkin pidempään. Mutta teille joku soittaa, niin onko se niinku semmoinen, joka on menettänyt läheisen vai semmoinen, joka mahdollisesti on itsensä nyt just tappamassa? Voi olla ihan sekä että. Se soittaa ihminen, joka on menettänyt läheisensä kuolemalle jollakin tavalla. Tässä nyt meillä on aiheena tämä itsemurhalle menetetyt omaiset. Niin äidit, isät, sisarukset soittaa, että joku on kuollut ja varaa sitä aikaa. Elämä satuttaa ja kriisit kuuluu elämään. Mutta minkä takia joku riistää hengen itseltään ja joku toinen ei riistä itseltään henkeä? Tämmöinen ikuisuuskysymys, että kriisejä tulee ja menee, mutta jotkut ei pääse niistä yli. Niin, me ihmiset ollaan niin erilaisia, kun tässä on tämä, mainitsit, että miksi joku riistää hengen itseltään ja joku sitten taas ei. Onneksi useimmat ei sentään tee sitä, mutta on sitten, siihen vaikuttaa, niin kuin mä sanoin, että vaikuttaa monet asiat, minkälaiset eväät me ollaan elämän varrella itsellemme saatu, minkälainen persoonallisuus meillä on, minkälaisia voimavaroja, että kaikki vaikuttaa siihen, että minkälainen ihminen kenestäkin tulee, että
Siihen on niin monitekijöitä. Tuleeko tämmöinen läheisen itsemurha niin kuin yllätyksenä? No aika usein tulee. Että jos mä mietin mun asiakkaita, jotka on tullut mulla asiakkaaksi ja menettänyt läheisensä, niin aika yleinen lausahdus siinä alussa, kun ne tulee siihen istumaan, niin sanoo, että tämä tuli ihan puun takaa. Mutta sitten kun mun tehtävä on tietysti kysellä ja keskustella asiasta, ottaa puheeksi erilaisia niin kuin taustatekijöitä ja mitä siinä sen ihmisen elämässä on tapahtunut, mitä yleensäkin kokonaisuudessa on ollut tapahtunut, niin kyllä siinä sitten pikkuhiljaa muutamien käyntien jälkeen rupeaa tulemaan esiin sellaisiakin asioita, että ei se sitten enää ehkä ihminen sanokaan, että se tulikin ihan puun takaa. Et moni sanoo sitten jossakin vaiheessa, että onhan tässä näitä merkkejä ollut ilmassa, mutta eihän me voida elää eikä eletä sillä tavalla, että me koko ajan ajatellaan, että ahaa, että kohta tapahtuu jotakin kauheaa, joku ehkä minun tuttavani tappaa itsensä. Että ei se elämä voi mennä sillä tavalla, mutta toki meidän pitäisi olla tarkkaavaisia ja seurata läheisiämme ja puhua asioista. Että se puheeksi ottaminen on sellainen tärkeä asia, että jos me nähdään niin kuin jotain poikkeavaa, tavallisuudesta poikkeavaa käyttäytymistä läheisissämme, niin silloin voisi ottaa puheeksi, että mikä sulla on, mitä sulla on tapahtunut, onko sulla asiat hyvin vai huonosti, onko sulla tapahtunut jotakin kurjaa. No, kuinka paljon Suomessa tapahtuu itsemurhia vuosittain? Just katselin tuossa vähän tilastoja, niin tilastot oli vuodelta 2015, eli nyt aika viimeisimpiä, että nyt oletetaan kyllä 17 alku, mutta aika varmaan näillä mennään, niin on Suomessa tapahtunut 2015 reilut 700 itsemurhaa. Se on aika iso luku, mutta se voi olla sillä tavalla tyytyväinen, että se on laskusuunnassa koko aika ollut, että 1900-luvun vaihteessa lama ehkä vaikutti, en tiedä. Olen itsekin elänyt sitä aikaa jo ja muistan, kuin rankkaa oli monilla ihmisillä, kun työt meni alta ja kaiken näköistä tapahtui, niin silloin puhuttiin 1500 itsemurhasta siinä 1900-luvun vaihteessa. Että jos ajattelee tämän päivän lukuja, niin vähentynyt on, mutta liikaa. Tietysti. Onko nämä miehiä vai naisia? Minkälainen on tyypillinen itsemurhan tekijä Suomessa? Valitettavasti enimmäkseen suurin osa on niin kuin miehiä enempi, mutta myös kyllä naisia. Mutta mä en nyt tässä mitään prosenttilukui sano. Eikä se ole tarpeen vaan tässä. Joo, mutta kyllä jos mä ajattelen meidän asiakkaita tuolla kriisikeskuksessa, niin asiakkaat on yleensä naisia, kun tulee keskustelemaan, että se on niin tyypillisempää naisille lähteä hakemaan sitä kriisiapua. Mutta silleen huomaa siinä, että kyllä meidän asiakkaistakin enempi sit näistä, kun on menettänyt se, joka on kuollut, niin on kyllä miehiä nämä itsemurhantekijät. Puhuttiin jossain vaiheessa tämmöistä sukupolvesta kuin 1987 syntyneet nuoret miehet. Et siellä oli melkein, niin kuin ei nyt 100%, mutta melkein 80% täysin syrjäytyneitä tai ei koulutuksessa tai ei niin kuin missäkään. Että. Onko tämmöinen ryhmä tullut sulle esille koskaan? 87 syntyneet. Eli ne oli just näitä laman lapsia vissiinkin. Tai niin sanotusti. Miten? Laman lapsia. Laman lapsia. Niin. Joo. Kyllä. Niin, en ole silleen miettinyt, ja ne on nyt sitten sen ikäiset, niin ne on kolmekymppisiä. Niin, se on totta. Joo. Jos nyt oikeasti mietin, niin kyllä meilläkin näitä asiakkaita tässä on, joka, niin kuin sellaisia, että mikä on hirveän surullista, niin äitejä, isiä, perheitä asiakkaana, joiden just ton ikäinen lapsi on tehnyt itsemurhan. Että se on melkein se semmoinen meidän aika vakio näissä itsemurha-asioissa, että se on niin kuin oma lapsi, joka on tehnyt itsemurhan. Ja jotenkin sen käsitteleminen sitten vielä traumaattisena, niin se on tosi rankka. Ja kun se on trauma-asteikolla kaikista rankin asia, oma lapsen menetys, ja sitten kun siihen liittyy itsemurha, niin se lisää sitä vielä todella paljon. Ja nyt puhutaan turvapaikanhakijoiden itsemurhista. Tiedetään, että niitäkin tapahtuu vastaanottokeskuksissa ihan melkein jossain vaiheessa oli jopa päivittäin. Että teilläkin on tämä maahanmuutto-osasto Turussa, eikö olekin? Joo, meillä käy paljon maahanmuuttaja-asiakkaita myös, koska tehdään yhteistyötä ulkomaalaistoimiston ja SPR:n kanssa. Varsinaisesti ei ole mun työni siellä kriisikeskuksessa, mutta niitä on nyt ollut lehdessä julkisestikin kirjoitettu, että on ollut tällaisia tapauksia. Että se,
se turvapaikkapäätöksen odottaminen on tosi stressaavaa ja traumaattinen tausta ihmisille, joka on tullut muualta, niin sit odottaa vielä sitä päätöstä, että saanko mä jäädä tänne turvaan vai en, niin onhan siinä monenlaista. Et en yhtään ihmettele, jos siinä nousee itsetuhoiset ajatukset myös niin kuin pintaan. Ja saattaa olla, että turvapaikanhakija on valmiiksi ehkä kidutettu ja perhe on saattanut ehkä jotain, se on tapettu siellä kotimaassa. Näin, ja että kaikenlaisten ihmisten keskellä me eletään täällä, ei tiedetä päälle päin, ei näy. Joo, heidän taustoissa on aivan käsittämättömiä rankkoja tapauksia, että ei kukaan lähde kotoaan niin kuin ihan noin vaan toiselta puolelta maailmaa vieraaseen maahan hakea turvapaikkaa. Että kyllä siinä on isoista asioista kysymys. Mitäs tämä... Mä mietin tässä tällaista kysymystä, tämä on tietenkin rankka ja synkkä ja mä en tiedä, että ihan omasta puolestasi jos niinku, ja oman kokemuksen kautta, niin mitä sä ajattelet, että saako ihminen päättää päivässä, jos tuntuu siltä, että no nyt ei enää, niinku, nyt ei enää skulaa tämä homma, että nyt me ei ole missään enää mitään toivoa, niin mitä sä ajattelet, että voiko ihminen niinku päättää, onko hänellä oikeus päättää omasta elämästä? Niin, tämä on niin iso kysymys ja tätä on tullut tietysti itsekin useasti mietittyä, kun kuulee läheisiltä, minkälaista se elämä on ollut. Ja joskus tulee mieleen, että, niin, että pitäisikö olla oikeus sellaisen. Mutta ottamat nyt sen enempää kantaa tähän niin kuin esimerkiksi eutanasiakysymykseen, mikä on nyt esillä paljon tässä ollut viime aikoina ja mun mielestä ihan hyvä, että on esillä. Et itsemurhassa on kuitenkin kysymys ihan toisenlaisesta niin kuin asiasta sillä tavalla, kun sitten taas eutanasia yleensä liitetään, kun ihminen on hyvin sairas eikä ole enää mitään toivoa, niin monihan siinä kohtaa toivoo, että ei haluaisi minä vihanneksena olla, että silloin olisi niin kuin se mahdollisuus siihen eutanasiaan. Mutta itsemurhassa on kuitenkin erilaisista asioista kysymys, että siihen... Se on jotenkin sen ihmisen päätös, joka siihen päättyy ja tekee, niin se on hänen päätös ja sitä, se pitää ottaa vastaan. Mutta sille ajatellaan, että sitä ei koskaan tarvi hyväksyä, koska se on varmaan aika ainakin läheisten erityisesti, se on tosi vaikea ajatella näin. Mutta joskus siitä tulee niin kun saa lohtua, kun jostakin pitää myös hakea lohtua tämmöisessä tilanteessa, niin se lohdun hakeminen voi olla sitä kautta ehkä, että ajattelet, okei, että hänellä oli oikeus tähän, mutta jokainen miettikö tästä itse tykönänsä, mitä haluaa, että jokainen, moni varmaan pohtii näitä asioita. Niin, tämä on tällainen kulttuurinen kysymys, kyllä. Jos ajatellaan, kysytään nyt vaikka uskovaiselta henkilöltä, että no mitä, että onko tähän ihminen oikeutettu, niin ei varmasti ole, että silloin niin kuin... Joo, ja monissa kulttuureissa, kun tuossa puhuttiin noista eri kulttuurista tulevista ihmistä, niin itsemurhahan on niin kuin hyvin paheksuttu asia, ja Ei ole niin kuin mitenkään hyväksyttävää, että ihminen tekee itsemurhan. Ja meidän kulttuurissa Suomessa, niin tämähän on pitkät juuret sillä, että tämähän on aikamoinen myytti. Ja eikä tästä tänä päivänä nykyään puhutaan enempi, mutta on hyvin ollut kielletty puheenaihe. Eli Suomessa on tapahtunut aina itsemurhia. On. Niin, ja näistä ei vaan puhuttu, mutta nyt puhutaan. Tänään puhutaan Ulla Hohkuri tänään itsemurhista. Joo, ja tässä kun katselin kaikenlaisia vähän tilastoja, jotakin, kun tänne olin tulossa, niin en osaa vastata miksi, mutta osui silmään semmoinen juttu, että sota-aikana tehtiin tosi vähän itsemurhia Suomessa. Ahaa, no mutta ehkä sota-aikana sitten kuoli rintamalla niin. Ihan tarpeeksi. Joo, ja ihmiset ehkä jotenkin ajattelisivat silloin, että nyt pitää selviytyä ja skarpata, vaikka niiden, jotka ei ollut rintamallakin, niin oli varmaan rankkaa ja meni huonosti. Mutta jotenkin se semmoinen yhteisöllisyys ehkä nousi esiin tai jotakin. En osaa vastata, mutta mielenkiintoinen juttu. Niin kuin voisi ajatella, Suomessa nyt olisi niin kuin kaikki hyviä talous nousussa että olisi niin kuin elämän perusedellytykset, voisi ajatella, että ne on hyvät, mutta jokuhan siinä on syynä. Mutta onko se sitten niinku luovuttamista jostakin? Sä luovut sun elämästäsi. Joku sanoo jopa näin, että tämä on niinku joku tämmöinen kauhean niinku itserakkauden jotenkin niinku tämmöinen korkein muoto, tai että se on niinku hyvin itsekästä tappaa itsensä. Mitä sä ajattelet, onko se niin. Itsekästä? No tätä kuulee usein, että ihmiset sanoo, niinku ne jotka jää tänne sitten, kun ystävä tai läheinen tekee itsemurhan, niin on useasti kuullut sanottavan, että se on itsekäs teko.
en osaa sanoa, että onko se itsekäs. Se ehkä tuntuu sen takia niille, jotka jää tänne itsekkäät, kun me ei voida enää, kun me ollaan tavallaan me ollaan erittäin surullisia, me ollaan tavallaan vihasiakin sille, että miksi se meni tekemään noin, eikä olekaan enää meidän, miksi se jätti meidät, niin se ehkä se itsekäs teko nousee ehkä sitä kautta. Mutta ei se kyllä sille ihmiselle, joka tekee itsemurhan, niin jotenkin mä ajattelin, niin ei se varmaan ole kovinkaan itsekäs, vaan se on epätoivoinen teko, se on viimeinen niin kuin mahdollisuus, niin kuin, että ei ole enää mitään muuta näköpiirissä kuin se itsemurha, niin se on niin kuin se, mikä johtaa siihen. Että on joskus jutellut ihmisten kanssa, jotka on yrittänyt itsemurhaa useita kertoja, eikä sitten ole siinä vaiheessa vielä onnistunut, niin mä muistan yhden miehen, kun mä juttelin ja kysyin, että mikä se juttu siinä on, että kun lähtee, niin hän sanoi niin kuin näin, että silloin kun sitä lähtee niin kuin yrittää sitä itsemurhaa, niin sitä on todella yksin. Että ei sitä ajattele niitä läheisiä kauheasti, että siinä on jotenkin semmoisessa vähän niin kuin umpiossa, että mun on vaan päästävä täältä pois. Että jos ajattelisi, että voi, että mitä se mun äiti tai sisko tai veli tästä ajattelee, niin sitä ei ehkä niin kuin lähtisi edes yrittämään. Koska sillä hetkellä se epätoivo on niin suuri, ne muut ihmiset ei ole niin kuin läsnä siinä tilanteessa. Tämä on niin kuin tosi hyvä pointti. Mm. Mutta nyt kun eletään tällaista 2017 lukua, ja siis meillähän tämä maailma ihan niin kuin muutoksessa ja murroksessa, eletään aika paljon somessa ja sä sanoit, että itsemurhan, onko se näitä uhrien läheisille on kaikenlaisia someryhmiä. Ja, no jos sieltä netistä löytyy niin kuin itsemurhan ohjeita, mutta sieltä löytyy myöskin sitä apuakin. Mm. Miten tämä somemaailma niin teidän kriisikeskuksessa ja sun työssä näkyykö? No näkyy se sillä tavalla, että ainakin asiakkaat, nuoremmat varsinkin, ei ehkä niin iäkkäämmät ihmiset, mutta nuoremmilta on tietysti tutumpaa tämä somemaailma, niin tuonne netissä on ja sinne voi perustaa ihan itsekin, niin sinne voi perustaa vaikka semmoisen niin kuin oman tai semmoisen sururyhmän. Siellä on jo valmiiksi sellaisia ryhmiä, jos on niin kuin itsemurhan kautta menettäneet läheisensä, niin siellä on monenlaista keskusteluryhmää. Et joskus se voi tuntua vähän, että se voi olla pelottavaakin. Sitten siellä on varmasti sellaisia ryhmiä, joissa on niin kuin joku järjestö, ammatti-ihmiset seuraa sitä, niin silloin se on turvallisempaa mun mielestäni, niin että siellä ei ole asiattomuuksia. Et kyllä mä oon asiakkaitkin kuullut joskus sanovan, että aika hurjia juttuja, että tulin pois sieltä, kun siellä oli niin rankkaa. Niin sitä voi sitten itse valita, että meneekö sinne, mutta se on tätä päivää. Ja nyt puhuttiin, no tämä on nyt pakko tähän samaan yhteyteen ottaa tämä itsemurhapelisovellus, mistä kuultiin tällä viikolla tai vai viime viikolla, että löytyy tämmöinen, että olisi niin kuin ladattavissa, mutta että sehän olikin vissiin jonkunnäköinen valeuutinen, että ei semmoinen, ei ole vielä Suomessa vissiin mahdollista. En tiedä, mutta toivottavasti ei ja toivottavasti oli valeuutinen, että tällaisia. Että no totta kai maailmaa voi ja kaikkea hullua voi tapahtua ja ollakin. Mutta ihmiset keksii kaikenlaisia. Pitää kriittisesti suhtautua tällaiseen. Että joo. Tuntuu jotenkin joku itsemurhapeli, en edes tiedä sen, mitä siinä oli, mutta tuntuu jotenkin vähän kipeältä ajatukseltakin jo sinänsä sellaisia ladata johonkin. Kyllä. Joo, me nauretaan täällä, että hauska juttu. Niin. Mutta se, että ehkä se nyt ei ole niin ajankohtaista täällä Suomessa vielä. Mutta joo, men tässä tämmöisiin mietteisiin nyt sitten voitaisiin pitää pikkusen taukoa. Me nyt ei olla ihan vielä, tai ollaan puolessa välissä, kuunnellaan noita rumpuja, pikkuveli biisi tässä ja jatketaan pienen tauon jälkeen ja itsemurha-aiheella. Matkustan pikkuveljen luota kaupunkiin. Olisin jo halunnut jäädä kotiin. Herätä aikaisin aamulla lumiauran kolahduksiin. Pysy aina pikkuveljenä ja lintuna. Älä koskaan miehisty, en meidän taloutta.
saada. Mutta vielä pikkuveli lukee aamulla sängyssä mun kanssa, sängyssä mun kanssa sarjakuvia. Pysy aina pikkuveljenä ja lintuna, älä koskaan miehisty, en meidän talon lisää aikuisia halua. Pysy aina pikkuveljenä ja lintuna, älä koskaan miehisty, en meidän talon lisää aikuisia halua. Seikkailut jatkuu. Tänään me ollaan puhuttu itsemurhista ja vieraana mulla on täällä studiossa Ulla Hohkuri Turun kriisikeskuksesta, kriisityöntekijä. Miksi me ollaan nyt just tänään täällä, niin oikeastaan se liittyy tähän ajankohtaan, eli tähän kevääseen. Kevät ja itsemurhat liitetään niin kuin jotenkin toisiinsa tiiviisti. Miten tämä kevätaika on vaikeaa? Millä tavalla tämä niin kuin aktivoi näitä tekoja? Me ihmiset yleensä katsellaan tätä kevättä sillä silmällä, että ihanaa, valo lisääntyy ja aurinko paistaa ja päivä pitenee ja ruvetaan kauhean touhukkaaksi ja puuhakkaaksi ja noustaan tuolta koloistamme esiin. Niin ihminen, jolla on itsetuhoisia ajatuksia ja on jotenkin itsetuhoinen, niin hän jotenkin kokee sen eri tavalla. Että se valo myös aktivoi sellaista ihmistä ja se voi myös aktivoida hän niin paljon, että hän toteuttaa sen itsetuhoisen ajatuksensa. Myös on puhuttu tällaisesta, että se valon määrä on niin kuin liikaa, ettei kestä sitä. En sitten tiedä kumpi on, että molemmat varmaan vaikuttaa tähän, mutta myös se valo voi aktivoida tekemään itselleen tällaisen lopullisen päätöksen elämään. Niin, eli se on meillä Pohjolassa, koska sitten etelässä paistaa aina aurinko. Osittainen tekijä varmasti, joo. Mutta kyllä näissä ihmisille, joilla on itsetuhoisia ajatuksia ja ovat itsemurha uhkaisia, niin kyllä siihen yleensä sit 90% ihmisille, jotka on yrittänyt itsemurhaa ja sitten päätynytkin siihen, niin liittyy mielenterveydellisiä ja psyykkisiä ongelmia, sairauksia. Vakava masennus on valitettavasti ei hoidettuna, sanotaan näin, niin itsemurhaa johtava ja muut psyykkiset sairaudet myös lisää sitä riskiä todella paljon. Mitkä niin kuin sun mielestä on ne pahimmat mielenterveyttä kuormittavat tekijät, että ennen kuin ihminen lähtee niin kuin sairastumaan tämmöisiin tai niin kuin masennukseen, mikä siellä on semmoinen sitten, mikä sen laukaisee? No ei välttämättä varmaan mikään yksi asia. Tuossa puhuttiin ohjelman alussa, että me ollaan niin erilaisia voimavaroiltamme ihmiset ja sitten kun jollakin rupeaa menee huonosti, niin sitten voi ruveta menee tosi huonosti. Että syrjäytyminen, tämä nykypäivän ilmiö tai ollut jo vuosikaudet läsnä, siihen liittyy työttömyyttä. Ei saa opiskelupaikkaa. Nuoret, joille ei ole opiskelupaikkaa tai työtä, niin niillä on ainakin kaksinkertaistunut riski itsetuhoisuuteen. Sitten päihteet, alkoholi ja muut päihteet lisää sitä, että ihmiset, me ollaan vähän varsinkin täällä Pohjolassa vähän sen tyyppisiä, että on näitä pitkiä pimeitä kausia, niin tämä alkoholi kun astuu kuvaan, niin se on iso riskitekijä
näissä itsemurha-asioissa. Et syrjäytyneisyys ja se, että ollaan niin kuin syrjäydytään ja sitä kautta ollaan yksin, ei ole ihmisiä, kenen kanssa purkaa ja puhuu asioista, niin se lisääntyy se riski sitä myötä sitten. Ja sitten ne omat voimavarat, sitten se oma mielenterveydellinen tila, joka sitten ei ole paras mahdollinen, niin ne kaikki yhdessä, että kaikki vaikuttaa kaikkeen, niin se toivottomuus sitten lisääntyy ja voi ajaa ihmisen sellaiseen tilanteeseen, että päättää päivänsä. No Ulla Hohkuri, kun sulla on nyt tästä kokemusta ja tietoa näin monen vuoden ajalta, ja tätä nyt ehkä voi joku kuunnella myös semmoinen henkilö, joka on ajatellut tehdä itsemurha. Tai että jos mä nyt ajattelisin tehdä tässä itsemurha, ja mitä sä sanoisit mulle? Miten ettei se ajaudu siihen, että onko mitään toivoa, että koska sitä varmaan kuitenkin aika pitkään kelataan ja mietitään, ja se ei ole mikään hetken. Ei se tule sillä tavalla, että mä nyt tästä meen ja teen sen. Niin. Että vaan ihminen ajautuu pitkän aikajaksojen ja elämänsä kuluessa sellaisiin tilanteeseen, että sitten se toivottomuus käy ylivoimaiseksi. Tuossa kysyit, että mitä voi tehdä. Niin, että mitä niin, joku kuulija nyt ajattelee ja on ajatellut jo pitkän aikaa, että no tässä ei enää mitään muuta vaihtoehtoa kuin hypätä sillalta. Mm. On aino vaihtoehtoja. No niin, tämän mä halusin kuulla. Tämä on nyt se tärkeä asia tässä, että aina on vaihtoehtoja. Eli apua voi hakea ja pitää hakea, on mahdollista saada apua. Et esimerkiksi jos nyt keskellä yötä havahtuu siihen, että on että suunnittelee itsemurhaa, niin esimerkiksi valtakunnallinen kriisipuhelin on siellä aina auki, sinne voi soittaa. Muistatko numeroa? En muista. No meillä voidaan katsoa se sitten siihen loppuun. Katsotaan se tuohon jo loppuun. Ja on myös muita puhelinpalveluita esimerkiksi, mihin voi soittaa auttavia puhelimia. Sitten meillä kriisikeskukseen voi hakeutua, varata ajan. Sitten se on jo myöhäistä, jos mä oon just tänään tekemässä, niin mä en kerkeä. Joo, niinpä. No, se on. Eikä tämä nyt ollut mikään vitsi, vaan siis tämä oli vähän nyt satiria ehkä. Kyllä, tähän väliin, tähän että tämä on niin rankka aihe. Mutta se, että joku oikeasti voi nyt, tämä hetki on semmoinen, että tämä on jollekin nyt vaikea, me tiedetään se. Se olisi niin kuin, että jos meillä olisi kaikille joku ihminen, kenelle me voidaan soittaa, joku läheinen, joku ystävä, kuka tahansa, joka sitten tulisi meitä auttaa, veisi meidät päivystykseen tuonne psykiatriselle poliklinikalle, että sinne pääsee koska tahansa, että kun se tilanne on päällä. Joo, eli toivoa on. Ja apua pitää itse nyt lähteä hakemaan, koska ilmeisesti aika usein nämä itsemurhat tulee sillä lailla, että läheiset tai omaiset ei ole huomannut tätä, että se täytyy avata oma suu siinä kohtaa. Joo, ja sillä tavalla sitten kun tämä riski on tiedossa, että ihminen vaikuttaa epätoivoiselta ja on puhunut itsemurhasta, niin silloin sitä pitää yllä sitä asiaa ja pitää olla tämän ihmisen kanssa tekemisissä ja yrittää tukea ja auttaa häntä ja ihan olla läsnä, olla niin kuin kuuntelijana, jos se ihminen haluaa puhua jostakin ja kysellä häneltä, että miltä susta nyt tänään tuntuu ja olla aktiivinen, että se auttajan rooli niin kuin läheisenä ystävänä muunakin kuin me ammattiauttajat, että meillä on sitten erilainen tilanne tässä, kun tullaan meille, niin sitten yleensä ruvetaan sitten käymään läpi jotakin traumaattisia elämäntilanteita, mutta kyllä läheiset on niin kuin siinä keskeisessä roolissa myös siinä ystävän roolissa. Mutta sitten ajattelee, että on tämmöisiä itsemurhakandidaatteja. Tiedetään varmaan, monella voi olla ihan lähipiirissä semmoisia ihmisiä, jotka puhuvat tästä vuodesta toiseen. Niin siihen tulee varmaan semmoinen kyllästyminen, että no ei se kuitenkaan tee, että tämä nyt se hakee sitä huomioon. Ja tällaista, olet varmaan tällaiseen tilanteeseen törmännyt, tiedät mistä puhutaan. Joo, se on totta, mutta kun katsotaan niin kuin tilastoja, niin ihmisiä, jotka puhuu vuosikaudet itsemurhista ja on yrittänyt itsemurhaa, niin niillä on suurin riski tehdä se. Ja lopulta ne yleensä onnistuu. Okei, eli tämä pitää ottaa todesta. Joo, kyllä. Aina ehdottomasti. Ehdottomasti. Ihminen, joka tuo esiin itsetuhoisia puheita ja ei vaan niin, että kerran 10 vuodessa, vaan niin kuin puhuu aina silloin sun tällöin ja muutenkin ulkoisiakin merkkejä voi olla nähtävissä kyllä, niin se pitää ottaa ehdottomasti todessa. Ja mitä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa saada ihminen niin kuin avun ja tuen piiriin, niin silloin on mahdollisuus päästä eteenpäin ja saada hyvää hoitoa.
No tällä viikolla oli uutissa myös se, että äiti oli yrittänyt polttaa talonsa ja lapsensa. Tämmöinen joukko tai itsemurha ja sitten siinä lähtee muutkin. Et nämä on niin äärimmäisiä tapauksia täällä Suomessa ja naisen tekemä. Että tämä ihan oikeasti koskettaa niitä naisiakin myös, et, jotka niinku väsyy sen taakan alle lastensa kanssa. Ja. Joo, kyllä. Että niinku, näitä perhesurmia, surmissa sitten ehkä kuitenkin puhutaan näissä kohdissa, että onhan se kuitenkin itse tehty. Eli silloin niin joo, kyllä. Mutta ne on niin äärimmäisiä ahdinkoja varmasti, että et vaikea ymmärtää edes näin työntekijän näkökulmasta. Että siinä on monet asiat, jotka siihen vaikuttaa. Mites teillä Ulla Hohkuri, kun täällä Turun kriisikeskuksessa, niin tuleeko sulla joka viikko näitä itsemurhan mites tämä nyt sanottiin? Itsemurhan kautta läheisensä menettäneitä. Niin. No, ei tule joka viikko, mutta niin kuin tässä ollaan puhuttu, että tämä kevät on nyt vähän tällaista aikaa, että ne rupeaa sitten tuossa kesän kynnyksellä tietysti näkymään ne kuolemat, mitä toivottavasti ei tänä vuonna tulisi niin paljon kuin aikaisempina vuosina, mutta kun kysyit, että miten paljon niitä tulee, niin jos mä ajattelen kokonaisuutena meidän asiakkaita niin kuin kuoleman kautta, kun tuetaan ihmisiä, jotka on kuoleman kautta menettänyt läheisensä, niin noin 35% meidän Phoenix-työn asiakkaista on itsemurhan tehneiden läheisiä. Että on se aika iso luku, kyllä. Autatteko te ihan käytännön työssä? Miten se niin kuin lähtee, se prosessi? Auttamisprosessi. Niin, auttamisprosessi. Että onko se ihan akuutti se tilanne, kun... Se voi olla minkälainen oikeastaan tahansa, että meillä voi sille joustavasti tulla, että toisinaan ihmiset tulee aika pian, kun on tapahtunut, ihan voi tulla muutaman päivän sisällä tapahtuneesta. Tyypillisempää on, että tullaan hautajaisten jälkeen jonkun ajan kuluttua. Useimmiten se johtuu siitä, että siinä alussa se menetys on niin suuri shokki, että ihminen on ihan shokkitilassa, että ei hän siinä kohtaa ole sillä tavalla vielä ymmärrä oikein hakea apuakaan mistään. Ja siinähän on hirveän tärkeässä roolissa niin kuin läheiset ja muut ammattiauttajat. Ja ne, kyllähän silloin, kun on itsemurhasta kysymys, niin siinä on sitten erilaiset auttajat. Siinä on myös poliisia ja muutakin ammattiauttajia läsnä niin kuin kriisiapua. Että meiltähän ei lähetä niin kuin paikan päälle kriisiapua, vaan me ollaan sitten myöhemmässä vaiheessa. Annetaan pitkäkestoista apua, tätä kriisiapua. Niin. Voi myös tulla asiakas sitten, vaikka olisi tapahtuneesta kulunut vuosia. Myös sellaisia on. Mutta tyypillisin on sellainen, että on aika vähän aikaa kulunut. Ja se, jos tullaan niinku vuosien päästä, niin se on useasti sitten semmoinen tapaus, että sitä asiaa ei ole silloin, kun se on tapahtunut 2-3 vuotta sitten tämmöinen menetys, niin ei ole käsitelty mitenkään oikein, ainakaan riittävästi. Sitten tapahtuu joku uusi kriisi elämässä, se voi olla joku pienempikin ihan, että tapahtuu joku pysähtyminen, että menee vaikka jalka poikki ja joutuu jäämään kotiin miettimään asioita, niin se nouseekin sieltä pintaan ja sitten yhtäkkiä tulee, että hyvänen aika, että en ole käsitellyt sitäkään asiaa. Niin myös semmoisessa tilanteessa voi tulla meille, mutta parempi tietysti, mitä aikaisemmin tulisi, niin sitä ehkä parempi tilanne on sitten niinku jatkon kannalta. No miten tällaista asiaa voi käsitellä? Sulla on niinku omainen tai puoliso tai joku lähipiiristä tehnyt itsemurha, riistänyt itse tähän ja yhtäkkiä hän on aina ollut siinä, yhtäkkiä häntä ei enää ole. Miten sehän on varmaan yksi, just sanoit, että iso trauma. Miten tällaista lähdetään purkaa? Kuuntelemalla ja puhumalla sen ihmisen kanssa, että se puhuminen, vuorovaikutus siinä sen ihmisen kanssa, se on niinku se tärkein elementti. Toki pitää aluksi esittää kysyä, että mitä on tapahtunut ja avoimesti alkaa puhua siitä, että jotenkin tämä ihminen tulee siihen sanoa ensinnäkin, että on niinku puun kautta tullut, että ei ole niinku ollut odotettavissa ja sitten puhutaan niinku oman käden kautta, niin kyllä mä aika useasti siinä kohtaa sit heti kysyn, että tekikö hän itsemurhan. Niin asiakas saattaa vähän niin kuin olla, että joo, että ei voi edes sanoa niin, sitä. Niin, että sitä kaunistellaan. Ei voi edes sanoa sitä itsemurhan sanaa, koska se on niin hirveä. Ja se johtuu just siitä, että se on niin kuin omaisena niin iso, niin iso asia ja niin surullinen asia ottaa vastaan, että ei siitä voi edes puhua. Ja tarkoitus, kun tullaan siihen vastaanotolle, niin on alkaa pikkuhiljaa puhua siitä asiasta.
käymään läpi niitä asioita, mitä kaikkea siihen liittyy. Aluksi puhutaan ihan hautajaisista ja kaikenlaista, että se sureminen, suruprosessin aloittaminen ja sureminen oikeastaan ei ole ennen mahdollista, ennen kuin se trauma on käyty läpi. Ja siinä tämmöisessä tapauksessa, kun lähenne tekee itsemurha, niin se itsemurha on se traumaattinen tapahtuma, niin sitä pitää ensin käsitellä. Siinä voi mennä kuukausia, riippuu taas ihmisestä, miten hän pystyy lähteä siihen prosessiin mukaan. Sen jälkeen ruvetaan vasta niin kuin miettiä sitä muistelemista ja millainen se ihminen on oikeasti ollut nuorempana ja kaikkea, mitä liittyy niihin koko elämän kaareen. Et aluksi on vaan se järkyttävä itsemurha siinä päällimmäisenä ja siitä pitää puhua niin kauan, kunnes päästään eteenpäin. Ja näitä niin kuin itsemurhan, no nyt tuli mieleen, kun se on järkyttävä trauma ja se, että siis onhan se niin kuin ihan kauheata, että tuolla on niin kuin joka toinen päivä, voi olla ehkä joka päivä, niin tuolla radan varressa joku tai kallion kielekkeellä tai tämä koskettaa tämmöinen itsemurha. Myös muitakin, jotka on niinku osallisena junakuljettajia ja metrokuskeja. Kyllä. Ehkä tämä kriisityö niinku ei ainoastaan niinku koske aina sitä lähimmästä. Se voi olla myös joku, joka on joutunut tahattomasti osalliseksi tällaiseen. Joo, näähän on nämä veturinkuljettajat ja junakuskit ja sitten rekkakuskit on hyvin tämmöisessä ikävässä asemassa olleet, että nämä ihmiset, jotka tekee tällä tavalla näitä itsemurhia. Niin. Ja stadissa metron alle hyppää varmaan joka päivä monta ihmistä. Joo. Että aika monet asiat on kyllä, paljon on tehty meidän yhteiskunnassakin asioita, sellaisia, jotka on niin kuin vähentänyt myös näitä itsemurhia. Että tietysti yksi on tämä puheeksi ottaminen on hyvin tärkeä asia, mutta on paljon, on kaiteita ja on silloilla on korkeat kaiteet ja taloissa on monille korkeille paikoille ei pääse, niin kuin, että ne on lukittu joku talojen terassit ja sellaisia, että toki sitä matalammaltakin itsensä saa hengiltä, mutta kuitenkin, että aika paljon on tehty asioita, että ei se ole niin. Niin semmoinen esimerkiksi osu tässä kanssa silmään, kun luin noita artikkeleja, niin esimerkiksi Englannissa väheni itsemurhat huomattavasti sen jälkeen, kun siellä ruvettiin muuttaa kaasuliesiä sähkökäyttöisiksi. Että semmoinen jonkin helppous niin kuin saadaan, niin kuin, ei ole niin helppo, ei ole käsillä välineitä niin helposti, miten sä voit tehdä sen, vaikka niitä sitten tietysti on, kun sitä haluaa, mutta aika paljon niin kuin voidaan tehdä myös ennaltaehkäisesti. Mutta onko se niin kuin ensimmäinen trauma tämmöisessä niin kuin läheisellä, että se kuulee, että millä tavalla se on esimerkiksi se läheinen niin kuin tappanut itsensä, se, että on löytynyt vaikka palasina tuolta tai hengettömänä tai kaasutettuna tai hirtettynä, mitä niitä tapoja on, mutta se, että voisi ajatella, että sekin on jo ihan pelkästään se julmaa, että joku voi tehdä itselleen niin kuin näin. Niin on. No ei se varmaan ole se semmoinen, kyllähän se on jo omaisille niin kuin järkyttävä se, että jos lähenne on jotenkin sillä tavalla, että ei voi edes tai voi nähdä jonkun osan ehkä, jos on jotenkin sillä tavalla tapahtunut, että on, no hukkumiskuolemat on tosi ikäviä, koska se on aika rankkaa varmasti sitten nämä, että monta kertaa sitten, että sanot, kun kuitenkin surun käsittelyssä olisi, niin kuin, on tärkeä myös semmoinen prosessi, että näkee vainajan. Ja näissä itsemurhatapauksissa voi olla joskus aika ihminen sen näköiseksi mennyt siinä, että ei ehkä sit oikein voida näyttää. Kuulee sanottavan, että ei, en mä saanut nähdä. Sitten tämä hukkumistapaukset nyt tuli tässä mieleen, jos on pitkään ollut. Mutta jotenkin mä oon sitä mieltä tässä työssäni tullut siihen tulokseen, että jotenkin moni on sanonut, että kuitenkin on hyötynyt siitä, että on nähnyt vaikka jonkun osa siitä omaisesta, vaikka jalan tai jonkun käden tai jonkun kohdan, jos mistä tunnistaa. Niin, se tulee konkreettiseksi. Se, nimenomaan se, että se sureminen voi alkaa sitä, että ihan oikeasti hän on kuollut. Että tämä on niin kuin yksi tämmöinen iso asia tässä. Mutta sitten mitä kun sanoit tuossa, että mikä siinä on se järkyttävää, niin kyllä siinä sitten kun sitä kriisityöt tehdään ja keskustellaan, niin se syyllisyys, että miksi mä en tajunnut, miksi mä en huomannut, miksi mä en tehnyt sitä enkä tätä, että se semmoinen, sen miettiminen, niin se nousee todella keskeiseksi näiden omaisten ja läheisten kanssa, jotka on itsemurhan kautta menettänyt läheisensä. Toki se nousee muissakin menetyksissä, mutta tässä on ihan keskeistä, se syyllisyysajattelu. Että on ja siellä jotenkin on paljon niin kuin äitejä, joiden pojat on ja tytöt. Ja No kyllä paljon, ei hirveän paljon, mutta on äitejä, joiden on 20-30-kymppiset lapset tehnyt itsemurhia, niin onhan se asiana tosi iso ruveta käsittelemään, niin kyllä siinä jotenkin
vanhempana ajattelet, että miksi oma lapsi ajautuu semmoiseen tilanteeseen, että sitten päättää päivänsä. Ja on aika niin kuin ehkä järjelläkin helppo ajatella, että se nostaa sitä syyllisyyden tunnetta. Ja sen käsitteleminenhän on tosi, tosi keskeistä siinä alkuvaiheessa ja pitkin sitä prosessiakin. Että ei se ole kenenkään syy kuitenkaan, koska vaikka se syyllisyys nousee sieltä, mutta ei omaiset ole syyllisiä. Mutta ulkopuolelta voidaan helposti huudella, että no miksi et tehnyt näin ja... Miksi teit noin? Ja, kyllä. Että se, että ulkopuoliset tietää, mutta se, että todellisuudessa kukaan ulkopuolinen ei voi tietää. Ei voi tietää. Että se, mitä sen ihmisen elämään ja historiaan kuuluu, niin se on jokaisen henkilökohtainen asia. Ja ihmiset käsittelee niitä sit omilla tahoillansa. Mutta me tänään niinku puhutaan itsemurhista, mutta tietenkin yritetään niinku ihan kaiken tavoin niinku ajatella sellaista ennaltaehkäisevää asennetta tähän, että ei sellaisen ratkaisuun ei pitäisi päätyä. Mutta mikä on sitten semmoinen niinku hyvä elämä tai elämisen arvoinen elämä ja mikä on se elämän lanka, mikä meitä täällä pidättelee? Tässä on kaikenlaista pohdintaa, varmaan moraalista ja uskonnollista ja kaiken vähän, että... Niin, mikä on riittävän hyvä, hyvä elämä. Niin. Me ajatellaan näitä, että kun perusasiat on kunnossa, että jos meillä on opiskelupaikka, työpaikka ja jonkinlainen toimeentulo, koti, läheisiä ihmisiä, ystäviä, niin siinä on ne sellaiset niin kuin peruslähtökohdat tietysti, mutta kaikille ei ole niin. Ja sitten on jotenkin, voi olla ne omat, niin kuin paljon puhutaan tuosta ihmisestä, että me ollaan persoonallisuudeltamme hyvin erilaisia. Ja moni ajattelee tätä yhteiskunnallista ja ottaa maailman tuskan itselleen ja ahdistuu vielä lisää sellaisista. Jotkut vähät välittää, mitä tuolla maailmalla tapahtuu ja jotkut taas ottaa ja ahdistuu lisää vaan sellaisista. Niin siihen vaikuttaa niin monet asiat. Mutta se, että oikeastaan mitä me voitaisiin tehdä niin kuin arjessa niin kuin tällaisten, tai että jos me nähdään jotain hätää missä tahansa, niin eikö me voida heitä Ulla Hohkuri puuttua siihen jollakin tavalla? Kyllä. Joo, rohkeutta enempi niin kuin puuttuu ystävien ja olla läsnä ystävien, niin kuin, jos näkee, että ihminen vointi muuttuu. Mä tosi aikaisemminkin sitä sanoin että jos ihminen jotenkin... Ihminen, joka on ollut monessa mukana ja rupeaa käyttäytymään esimerkiksi sillä tavalla, että huomaa ensinnäkin, että hän ei jaksa enää kauheasti hoitaa itteensä, ehkä ei käy suihkussakaan ihan niin usein kuin on aikaisemmin, että rupeaa näkyä sellaisia ulkoisia merkkejä voi kysyä, että mitä. Ja sitten tämä on aika tyypillistä, että sosiaaliset kontaktit vähenee. Mieliala on matalalla, niin ei jaksa lähteä mukaan juttuihin. Ihminen, joka on aikaisemmin ollut aktiivinen ja ollut mukana ja tullut aina, kun on pyydetty, niin se rupeaa sanoa kyllä, että joo, mä tuun ja sitten viime tipas peruttaa. Niin semmoinen on yksi sellainen merkki myös, että mihin voi ruveta katsoa, että mikäs nyt, että miten sä voit, että onko sulla tapahtunut jotain, että kuis sä et nyt jaksa tulla koskaan mihinkään. Jotenkin silloin ollaan vielä semmoisessa alkuun. Semmoisessa vaiheessa. Neutraali vaihe, että voi kysyä. Että voidaan vielä olla niin kuin auttamassa ja tukemassa ja lähteä selvittelemään sitä. Voi olla, että joku ei halua että kertoa mistään mitään, mutta siinä on mun mielestä hyvä tilaisuus. Ja, tai sitten jos et halua ystävänä mun kanssa puhua, niin mene vaikka soita Turun kriisikeskukseen ja hakee ammattiapua ja keskustele jonkun ulkopuolisen, koska jonkun voi olla helpompi keskustella ulkopuolisen kanssa. Siksi me ollaan olemassa, että me ollaan niinku ulkopuolinen tuki ja apu siinä tilanteessa, niin se jotenkin se katsoo tilanne toiselta eri näkökulmasta kuin ne läheiset. Mutta nykyään kaikki on somessa ja kaikilla menee ihan hitsi hyvin. Kun lukee niitä päivityksiä, niin kenelläkään ei ole mitään ongelmia. Niitä ei enää niinku oikeastaan, niinku, tai sitten jos itketään jotain asiaa, niin sieltä tulee vuodatusta, mutta oikeastihan me ollaan kaikki niinku hyvin menestyneitä ja kulisit on hyvin kunnossa tai ainakin pyritään pitämään. Niin, joo. Että se niinku tämmöinen toisten ihmisten asioihin puuttuminen niin voi tuntua vähän niin kuin semmoiset vieraalta, vaikka huomaisi, että no ehkä siellä ei ole kaikki niin kuin ihan jees. Mutta voihan siellä somessakin huomata, että jollakin ei meekään niin hyvin. Että sekin voi muuttua se. Itse asiassa mä oon just hiljattain kuulin, jos asiakas sanoi, että kyllähän nyt jälkeenpäin huomasi, että aikaisemmin oli somessakin vaan kaikkea kivaa tapahtumia. Että yhtäkkiä ei ollut oikein mitään. Sitten oli vaan semmoisia synkkiä kuvia rupesi tulemaan ja sellaisia niin kuin oleellisesti muuttui. Että se on just semmoinen, että me oltaisiin niin kuin sillä tavalla läsnä
ystäviemme ja läheistemme eläiset niin kuin huomaisi muutokset, jotka menee niin kuin yllättäen huonompaan suuntaan, niin silloin oltaisiin valppaita ja puututtaisiin asiaan. Ja mä oon jotenkin sitä mieltä, että aina voi puuttua. Jos ihminen torjuu, niin okei, sitten voidaan vetäytyä, mutta aina voi vielä uudestaankin kysyä. Eli se tulee sellaisia signaaleita yleensä. Kyllä tulee. Tämä on mun mielestä ihan hyvä, joo, niin kuin ajatellaan. Joo, ja tässä kriisityössä sen huomaa, kun sanoin tuossa, että asiakas kun tulee, joka on menettänyt läheisensä itsemurhan kautta, niin sanoi, että tuli puun takaa, enkä ollut mitään. Mutta sitten kun näistä asioista ruvetaan puhua, niin lähes poikkeuksetta tulee esiin, että olihan siellä näitä ja olihan hän sellainen. Ja eihän, kyllähän viime aikoina aina hän peru kaikkia tapaamisia ja oli niin kuin selitteli semmoisia selittelyjä paljon, niin kuin semmoisia poikkeuksellisesti monennäköisiä selittelyjä aina, että miksi ei ole ja miksi mä nyt on tällainen, niin sitä selittelyä. Että jos se ei ole aikaisemmin ollut, niin se just se muutos. Niin kuin. Ja se muutos voi tapahtua niin sillä huomaamatta, että siinä on pitkä aika, niin me ei välttämättä sen takia reagoida siihen. Että niin kuin henkilö pikkusen vetäytyy sosiaalista piireistä, harrastuksista, ehkä työpaikalta ja saikulle. Vähän kaikesta. Joo, ja on joo. Useasti ehkä sairauslomia. Alkoholi voi tulla voimakkaasti mukaan elämään, että se on yksi sellainen merkki kanssa ihmiselle, jolle ei ole aikaisemmin ollut sellaisia. Että kyllä niitä sellaisia hälytysmerkkejä on nähtävissä. Mutta sitten on tietysti ihmisiä, jotka ei muutenkaan kauheasti tekemisissä, että käyvät vaan vaikka töissä tai opiskelemassa ja ovat jo persoonaltaan sellaisia, että viettävät aika semmoista vähän sosiaalista elämää. Että monilla on pienet sosiaaliset ympyrät, joillakin on isommat ja jotenkin ne semmoiset, mitä enempi on mun mielestä ihmisiä ympärillä, niin se on jotenkin turvallista. Että mä kuullut semmoisen, kun yksi mielenterveysseuran entinen johtaja sanoi näin kerran, että näistä ystävistä, että kun mä oon tässä työssä, niin kyllä kohdannut ihmisiä, jotka on monet aika yksinäisiä, että ei ole ystäviä eikä läheisiäkään, niin hirveästi ei ainakaan niiden kanssa olla tekemisissä, niin tämä sanoi tämä sosiaalikeskuksen johtaja, että pitäisi olla niin kuin 2-3 yksi hyvä ystävä ja pari-kolme muuta. Ja parasta olisi, jos olisi 6, että olisi ne arkunkantajat. Ai. Tämä oli kipeätä. Mutta se on musta aika hyvin sanottu. No kyllä. Että kuulostaisi hyvältä, jos olisi 6 hyvää ystävää. Et jotenkin se lähimmäisten vastuu. Kyllä mä sen perään vähän kuulutan tässä. Niin siis meillä on yhteiskunta niinku muuttunut tässä, niinku aika monen murros ollut siis vuosi, tai tässä pari viimekymmentä tai vuosikymmentä. Että markkinatalous, kaikki menee, sellaisia niinku ihmisen perusarvoja enää kunnioiteta. Kukaan ei pärjää täällä herkkänä ja hyvänä ihmisenä. Pitää olla kovat kyynärpäät. Joo, se semmoinen, no kyllä se varmasti on tämä, se suorittaminen, että pitää olla niin paljon kaikkea. Että suoritetaan ja mennään vaan kiireessä, se kiireellinen elämäntyyli ja mennään eteenpäin, eikä ehditä pysähtyä asioita äärelle, eikä nähdä, mitä ympärillä tapahtuu. Mutta Ulla Hohkuri, miten sä omassa työssäsi, miten sä jaksat päivästä toiseen? Sä oot näin rankkoja aiheiden niin kuin äärellä. Mä sanon, että ei moni oikeasti. Pitää olla kova nahka, että siis, koska sä joudut kuitenkin kohtaamaan se aina sen ihmisen yksi kerrallaan ja hänen henkilökohtaiset asiat. Joo, totta kai joo. Niin kuin sanoin, että toki on kuormittavaa ja välillä rankkaakin, mutta kai sitä sitten jotenkin tämmöiseen työhön, niin kun on hakeutunut ja tässä viihtyy, niin jotenkin kokee, että on niin jotakin annettavaa. Ja siinä on tietysti se oma suojamekanismi, että mä oon niin siinä ulkopuolinen ihminen. Tätä työtä tehdään niin empatiaa kyvyllä ja empaattisesti, mutta mä en ole kuitenkaan läsnä. Ne ei ole mun lähipiiriä, että sitä pystyy olemaan niin kuin hiukan etäämällä ja niin kuin sanoin tuossa, että katsotaan niin kuin eri näkökulmasta sitä tilannetta. Ja onhan meillä on työyhteisössä hyvin tukevat rakenteet, että on työnohjausta ja purkumahdollisuutta ja meitä on 3 työntekijää tässä Phoenix-työssäkin, niin meillä on viikoittaiset ja päivittäisiä purkutilanteita, että pääsee niin kuin puhuu toisten ihmisten kanssa, siis omasta kokemuksesta, ettei se rupea itseä kuormittaa liikaa. Ja sitten paras anti siinä on se, että sanoit, että on rankkaa, kyllä, mutta kyllä ihminen, joka siihen on sitten tullut puhumaan aluksi, on ihan
surkeassa tilanteessa sen läheisen itsemurhan kanssa, niin kun on mennyt kuukausia, joskus vuosi, joskus vähempi, joskus enempi, niin kun rupeaa näkemään, että ihminen rupeaa voimaan paremmin ja saa kiinni elämästä ja näkee jo jotakin tulevaisuuttakin, niin sehän on se, mikä tässä eniten niin kuin auttaa jaksamaan, että se on parasta. Mutta jäät sä tämän iltaisin, sitten tämä pitää vielä kysyä, että kun sä illalla meet kotiin ja sulla on ollut niin kuin erityisen rankka päivä, niin jäät sä niin kuin miettimään niitä ihmisiä, niiden kohtaloita, että mitä tässä nyt sitten oikein hänellekin tapahtuu ja selviääkö hän? Ja... No, tämä voi kuulostaa vähän kyyniseltä, mutta et en mä nykyään enää kovin paljon jää. Toisinaan jää. Se vähän riippuu aina tilanteesta. Et miten tässä pitää myös hyvin itsestään huolta. Tehdä jotakin ihan muuta vapaa-ajallaan, kun miettii näitä työasioita. Et muutenhan tätä ei jaksaisi. Ja ehkä myös lomia aika usein ja jaksottaa työtä, että jaksaa. Et se on niin kuin ainoa keino auttaa. Toki myös se, että on vähän aika pitkään tehnyt tätä työtä, niin kyllä sekin antaa semmoista perspektiiviä tähän, että ei ole ihan niin kotiin vie näitä asioita enää, koska siitähän ei tulisi yhtään mitään. Ja, Joo, no mutta se on hyvä kuulla ja se, että ilman muuta sun ammattitaito ja koulutus, niin, mutta että... Se voi aina olla niin ihmisestä kiinni, että. Mutta teillä on tulossa nyt sitten, että no meidän lähetyshän tulee siis perjantaina 31.3. niin Stadissa ulos, eli Helsingin Lähiradio, ja Turussa tämä lähetys esitetään 6.4. Ensi lähetys Radio Robinhoodissa, ja teillä on tulossa Turun kriisikeskuksella 10.4. maanantaina tämmöinen. Voitko kertoa, mikä tilaisuus teillä on tulossa? Tämä on pieni mainos turkulaisille. Joo. Eli meillä on tulos yhteistyössä Surunauhan kanssa, joka on erityisesti tekee töitä itsemurhan tehneiden läheisten kanssa, niin yhdessä heidän kanssa järjestetään tämmöinen pienimuotoinen keskustelutilaisuus, ilta, eli tämä on voimia kevääseen läheisensä itsemurhalle menettäneiden ilta. Niin, tämä on meillä siellä Turun kriisikeskuksessa Maariankatu 6. 4. kerroksessa maanantain 10. päivä kello 18 alkaen tämmöinen tilaisuus, niin tähän on tervetullut, jos tuntuu siltä, että haluaa tulla keskustelemaan. Ja tämä mainos löytyy meidän nettisivuilta, että siinä on ohjeet, miten voi ilmoittautua paikan päälle. Eli onko siellä vertaistukea paikalla myös? On. Joo, okay. Siellä on vertaistukea ihmisiä, jotka on kokenut aikoinaan läheisen menettäneen itsemurhalle ja sit myös ammatti-ihmisiä paikalla. Ja luultavasti tällaisia samanlaisia varmaan löytyy Helsingistäkin epäilemättä. Uskoisin näin. Mutta että tänne Turkuun nyt sitten kaikki, jotka kokee tähän tarvetta, niin 10.4. maanantaina sieltä nettisivut. Mitkä teidän nettisivut oli? Ne on Turun kriisikeskus löytyy Googlesta, niin se on kaikkein paras sieltä löytää sitten. Okei, siis me ollaan tänään puhuttu itsemurhasta ja kriisityöntekijä Ulla Hohkuri on ollut tässä tunnin vieraana ja mä oon Stella Helne ja nyt me lopetetaan. Mä luulen, että tässä on tullut kaikki. Kaikki tarvittava. Paljon asiaa ja voimia kevääseen, voisi tähän loppuun sanoa kaikille. Niin, ja elämä on suora lähetys ja kaikki päivät, niin toivottavasti jokainen voisi käyttää parhaalla mahdollisella tavalla, eikä ainakaan suunnitella itsemurhaa. Näin juuri. Okei. Kiitos. Kiitos.